Meillä on semmonen 3 minuuttia ennen kuin pitää lähteä painoon tonne. Joo. Täällä näyttää sitä lootattu. Joo. On tässä yksi paikka. Aqua Pepsi. Ei ollut sitä mitä toi. Saikko laitettua? Meillä oli. En mä oon vielä täällä sisällä. Okei. Okay. Voisin nyt mennä tuohon ihan. Hei! Löysin se itemi. Nyt lähdetään. Tai laita vaan se tuo. Joo, voin ottaa koekka niin. Katsokaa sitä!